Sami Välimäki. Nokian 22-vuotias tähti on noussut ryminällä suoraan golfmaailman huipulle. Ensimmäistä kauttaan Euroopan tourilla takova Välimäki otti ammattilaisuransa ensimmäisen voiton vasta kuudennessa startissaan. Oman Openin voitto maaliskuulta on antanut mielenrauhan tulevia kisoja varten. No ehdottomasti edelleen iso juttu ja varmasti nyt auttaa taas tilannetta, että ei ole sitä pakkovoittoa tarvi hakea, että pystyy rauhassa pelaamaan silloin sunnuntai. Koronan aiheuttama tauko tuli pahaan paikkaan nuorelle miehelle. Heinäkuussa jatkunut kilpakausi ei lähtenyt toivotulla tavalla käyntiin. No se oli pettymys ja juuri se, että iski vähän vasten kasvua, että se peli ei ollut läheskään sillä tasolla, mitä sen piti olla. Niin sitten oli paras tulla kotiin ja ottaa sieltä infot irti ja tehdä sitten uusi harjoitusohjelma. Valmentaja Timo Karvisen kanssa takaisin uomiinsa hiottu swingi löysi jälleen teränsä elokuussa käydyssä Wales Openissa. No siinä oli vaan, että saatiin se lyöminen pallot lähteen suoraan. Et se oli itse asiassa, ei tehty mitään suuria muutoksia, mutta se vaan jostain syystä löytyi sit, tosi helposti. Sitten kärittiin toinen viikko harjoittelemaan siihen ja ollaan valmiina sitten Walesissa. Toinen sija takasi Välimäelle uran ensimmäisen pääsylipun Major-turnaukseen. Mikko Ilosen ja Mikko Korhosen lisäksi Välimäki on ainoa suomalainen, joka pääsee mittaamaan taitonsa golfin major-turnauksessa. Maailmanlistalla 107. majaileva Välimäki lähtee US Openin selvin sävelin. Ihan mahtava lähteä, että pääsee oikeasti nyt pelaamaan niiden kärkijätkien kanssa ja mittaa sinne oman tason, mutta kokonaisvaltaisesti hyvää 4 kierrosta. Golfin US Open pelataan tänä vuonna New Yorkissa Winged Footin kentällä, joka on viritetty äärimmäisen vaativaan kisakuntoon. Ilmeisesti vähän leveämpiä ja pehmeät greenit, mutta pidempiä, mutta nyt varmasti US Openissa on tiukempi setup, että pitkät raffit ja kovat greenit, niin varmasti tuo haastetta sille viikolle. Edellisen kerran Winged Footin kentällä major-voittoa vuonna 2006 juhli Australian Jeff Ogilvy. Välimäki luettelee tämän vuoden kilpailuun vahvuuksikseen rehellisen pallon lyömisen ja puttaamisen. No ihan pallo greenille tai niinku tieltä greenille, niin on mun vahvuuksia, että niissä pitää onnistua. Ja myös puttaaminen siellä on todennäköisesti kärkipäässä myös USA-Openissa. Itsevarmuutta uhkuva herrasmies on asettanut itselleen selkeät tavoitteet viikonlopun taisteluun. No jatkoa ja sitten tietenkin, että sunnuntaina pelattaisiin voitosta. Hurjaan lentoon lähtenyt ammattilaisura ja paikka Euroopan tourin huipulla ei ole vienyt golfin nälkää Välimäeltä. Suomen ykkösgolfarilla on selkeä visio, missä hän aikoo tulevina vuosina olla. Ihan maailman kärjessä.